tällaista se välillä on, kun yrittää kaikkea. Tai meikäläisen fanituotteita, niin moni laittaa tuonne palaseen sisälle. Ohjaajakokoukseen tultiin. Aika makea mesta muutes. Ei ole, mäkin olen pari Demekki-kisaa käynyt ajamassa, niin ei ole vielä elokuvateatterissa ollut ohjaajakokousta, mutta on ainakin screenillä koko, että nyt pitäisi Mikonkin, Mikko tuossa sanoikin, että vähän vanhemmilla silmillä, kun puhelin pitää olla näin kaukainen, niin nyt Mikko näkee, että miten ajolinja ajetaan. On mahtava. Aamulla tänään ja laitettiin pilttuut valmiiksi ja sekä otettu rattaa moneen kertaan potkulauvoilla ja huomenna varmaan jännitys vasta tulee, kun se oikeesti istuu tuossa autossa ja lähtee ajamaan, niin siinä se vasta varmaan huomautus tulee. Mut se, että nyt on kuskina, niin se on aika jotenkin käsittämätöntä ja sitten, että mä oon vielä eka nainen, joka täällä ajaa, niin tietysti aika iso kunnia, mutta sitten toisaalta myös ihan sika outoa ja tosi hienoa ja on tosi niinku ristiriitaiset fiilikset. Mä haluaisin vaan, että mun auto toimii ja että olisi kivaa. Siinä on kaikki odotukset. Jos mä pääsen kaavioon, niin se on niinku semmonen, että sit mun pää varmaan räjähtää, mutta katsotaan huomenna, mitä käy. Fiiliksellä tosi kiva, että pääs tänne ajamaan ja tää on sitä, mistä on unelmoinut kauan ja mun niin tuntuu tosi hyvältä. Mitäs siinä? Ei muuta kuin vetoja vain. Enpä ollut annut itselleen oikein mitään odotuksia. Se on ollut jo saavutus, kun on tänne päässyt ajamaan. Sitten katsotaan, miten lähtee sujumaan, niin sitä mukaan sitten luodaan odotuksia. Päivän mittaan niitä tuloa sitten enemmän kyllä. Välillä iltaisin menee väsyneenä nukkumaan, niin ei saa sitten heti nukahdettua. Voi pari-kolme tuntiakin siinä pyöriä sängys miettiä, mitä jos sitä, mitä jos tätä. Jos ei pääse 3-2, että mitä sitten tapahtuu. Mä uskon, että tästä tulee aika super viikonloppu. Ei tällaista ole koskaan Suomessa nähty. Sen takia täällä on todella suuri kunnia olla mukana. Ja mikäs tässä? Huomenna aletaan vetämään. Tämä kaveri. Hei, toi.
nää on niinku oikein ne ammattilaiset sellaiset. Tuotiin mulle tuolla. Mulla tulee sellainen 80-luvun Monaco-fiiliksi. Joo. No mennyt mestähän, ei tuu oikein. Tulee. Koko. Tulee ja 5 paaria puskia. Onko niin? Joo. Eka chase veto Keskikorven Mikan kanssa. Sillä stumppas auto tohon, niin mä join sitä päin. Ja mä ajattelin, että no joo, kai ne lineupis kattoo, kun se tuntui ihan okolta ajaa. Mut sitten kun tuli tohon seinälle, niin tuntui, että se vähän luistaa. Että olisi varmaan pitänyt ottaa pikku tsekkaus tuossa varikolle. Teeni aika on tosi vähän, että se on vähän huono homma. Ja ajattelin, että käyttää sen niinku edes niinku ajamiseen tossa. Että jos lähtee tosta välistä tsekkaahan varikolle, että on kaikki ok, niin ne jää ajamatta. Oma valintainen tietty riski kyllä. Osuma muuriin tässä viimeisessä mutkassa, niin meni vanne halki. Mutta ei mitään isompaa ongelmaa. Näin voi välillä käydä. Ainakin osu äsken tosi hyvin toi viimeinen. Tuonne montun pohjalle vaan pitää laittaa lisää vauhtia. Todella hyvillä viimeisillä. Kiva on. Kiva on, joo. Kiva on. Peräpasta. Ai. Seuraavalla verolla kiiretyttä. Onko sulla varalla? Juhalla varalla. No niin, hyvä. Mutta hei, me ei tultu tänne satana nostelemaan Kristiinan kanssa. Me ajetaan seiniin. Mutta otetaan seuraavaksi vähän pois. Ton verran. Sen verran, ettei mene syyläri ensi kerralla. Tai Kristalla perä. Niin, tai perä. Hyvin löytyi ajolinjat ja kaikki. Ajo tuntui ja maistui. Sitten mä sanoin viimeisen, että pitää vähän vähemmän ottaa käsijarru siihen entryyn ja enemmän vauhtia. Sitten mä otin vähän liikaa vauhtia. Ei se mitään. Ei oo käytännössä, kun saadaan syyläri vaan pitämään, niin kaikki on. Kaikki muu on kosmeettista. Vetoa kerkitty sieltä rataa kiertämään ja tota, viimeiset treenit meni mun mielestä ihan viime 2 vetoa. Joo, tässä tokassa treenissä sain muutaman ihan semmoisen OK-vedon vähän nyt ehkä varmistelleen ja varovasti, ettei enää seinään, kun tiedän, että noi vaihtaa Juhalle moottoriin, niin jos mä ois jäänyt vielä seinään, niin sit alkais aika loppua kyllä meidän mekaanikoilta, mutta tota, ihan sillai OK-fiiliksillä tonne lajitteluun. Haasti kävi betonissa, joo, sitä kannattaa kyllä katsoa kanssa.
kaikenmoisia itse tehtyjä tai niinku osia muokattuja. Pyörän kulmia kanssa aika huonoon ajaa. Ei sitä oikein pääse mihinkään. Nyt tällä hetkellä. Mutta katsotaan, jos saadaan toiseen lajitteluun sitten se vaikka vähän parempaan iskuun. Näin. 83 pistettä ja sit hyvin tietysti vielä se yhden kohan, missä tavallaan klippi jäi vähän vajaaksi, niin se on tosi helppo ottaa nyt seuraavalla se myös siihen samaan rykelmään, niin silloinhan siinä on yli 90 pongua, että heilata. Oli ihan törkeä hyvä meininki. Siellä porukka huuti ja kaikki yleisö ja liput ja kaikki liehuu heti vetojen jälkeen. Kuulee niinku autoa asti sen viellykseen ja kaiken. On se kyllä uskomaton fiilis. Vähän meni entrissä leveäksi ja osui tota valliin. Mun mielestä se ei tuntunut kovalta osumalta, mutta tota, vanne meni halki, onneksi pysyi ilmat. Ei oikein osunut linja sen jälkeen, kun eka mutka meni vähän tota, liian sisälle sen osuman jälkeen, niin ei ollut hyvä veto, mutta toiseen sitten parempi tota veto alle ja kaavio. Virhe pitää ottaa nyt pois ja mennä tuohon seuraavaan vetoon. Ehkä napsu joudutaan ottaa siihen alkuun nyt säästä varmistelua, vaikka mä oon sanonut, että nämä gameit on sellaisia, että täällä ei varmistella, mutta kyllä nyt varmaan siihen ekaan kurvi on pikkusen varmistettava, että katsotaan, miten siellä pito muuttuu, mutta ihan oma ajovirhe ja 49 pistettä. Tai sitten on pakko parantaa. Ei ole kylläkin ennen varmaan jännittänyt noin paljon ajaa. Selvisin vaan. Hengissä. Sisällä ei oo. Oli kova yritys ja viimeiseen mutkaan niin meni kankkarilta ja lähti vähän leveäksi. Tällaista se välillä on, kun yrittää kaikkea.
pisteet vetty kotiin ja lajittelut ohite. Ja tällä hetkellä kolmantena ja 93 pistettä. Eka oli 83, löytin keskikorven kanssa kättä päälle, että kympillä parannetaan. Ja tässäkin lupaa, että kympillä meidän paremmaksi. Ja näin, niin ne kävi. 93 nyt. Nyt voi olla tyytyväinen. Jees, hyvä. Mä olin määrässä, mä sanoin, että 94 pojoo, mutta 93 riittää. Pistetään auto kuntoon ensi kerralla paremmin. No, pienestä jäi kiinni, mutta ei kaavioon ainakaan nyt sit tällä kertaa. Jäi tosi hyvä fiilis, oli kivaa. Mä oon hirveän tyytyväinen siihen, että mä pystyin parantamaan siihen tokaan laitteluvetoon. Ja oli oikeesti tosi hauskaa. Niin, siihen ladattiin kaikki paukut, mitä oli. Andrew ajatteli vähän näköjään varmistaa liikaa, kun sillä ekalla ei ollut pitoa ja nyt oli pitoa. Tällä hetkellä ollaan siellä 31 vieläkin. Siellä on aika monta kovaa kaveria, kenellä on nollia pohjalla. Kyllä se laulukuoro on se meidän paikka. Todennäköisesti. Ainut tietenkin, mikä tässä häiritsee hengailla täällä koko huominen sitten. Ja yrittää hymyillä ihmisille. Ei nyt paljon hymyilytä. Saatko draamaa tähän? Mutta me nautitaan tästä viikonlopusta. Joo, ei tullut kyllä pisteitä ilmaatiksi tuolla. Kohta tuo vielä vettäkin aika lujaa. Seuraava kerta. Varmo, kaikki on niin epävarmaa, niin se, että jos Jarkko ei pääse kassiin, niin meikille muuttaa Kööpenhaminaan ja hän on ruotsin kansalaisuus. On muuten näin. Nyt on meidän pieni jännitys päällä kyllä. Pakko myöntää. Katsotaan tää yleisömäärä. On aika huikee se. Nyt alkaa kaavio ja nyt pitää sit pärjätä. Ja vetää kaikki peliin. Toivottavasti homma riittää ja se homma nätsää meille. Kyllä. Sitten oli COC Chal. Semmonen kaveri, joo. Mutta on ihan tosi nopee. Ei siis nopeempia autoja täällä. Joo. Saa nähdä miten pysytään perässä. Tää on tää väkimäärää, mitä täällä on. Ja yleisö kannustaa jokaista ikistä kuskia, suomalaisia varsinkin. Onhan tää hienoa. Mahtavaa, että tää saatiin Suomeen. Ja
vaikka itse saanut ajaa tänään, niin ei voi muuta kuin nauttia. Hyvä fiilis. Täällä on aivan huima fiilis täällä katsomossa. Ihan kylmät väreet käy, kun Suomi-kuskeja tulee ajamaan. Kyllä täällä, mieluummin olisi toki tuolla ajamassa, mutta kyllä tääkin kelpaa tässä. Pieneen suruun nauttia täällä hienoja ihmisten kanssa. Täytyy sanoakin ihan jäätävä rakettiauto ja se on niin nopea, me otettiin autosta niin oikeastaan kaikki mitä on irti tai pystytään sitä ottaa ja toivotaan parasta, että kaikki toimii hyvin ja pystytään siihen niin ajamaan tai niin pysymään kyvyissä, mutta yritetään pistää parasta ja mennä melkein eteenpäin. I think your motor's kind of showing right now. It's very fast, very fluid, and again, cool as a cucumber. Absolutely no stress whatsoever. No. Pretty good.
Tää peli, kun me päästiin tänne. Tosiaan top 16, niin One More Timein kautta piti hakea sieltä voittaja. Ja tota, nyt sitten pudottiin siinä sen jälkeen. Tosi hyvin meni niinku... Ja siis Entry meni ihan napsulia syvälle ja osui toi takarauta niinku siihen seinään. Ja se muutti sitä kulmaa niinku niin paljon. Ei mä oon mitään, voi olla silti ihan tyytyväinen että se möhinöistä. Mehän ollaan täällä villeistä korteista kaikista pisimmällä. Ja tota, niin. Mun tavoite oli, mitä mä jossain podcastissa sanoin, että suomalaisten puoliväliin, niin nyt me ollaan vähän se yläpuolella. Voi olla tyytyväinen. Mutta ei vaikka tippu, niin ei se ikinä hirveän hyvältä tullut tippua tuossa kaaviossa, mutta silti on tää uskomaton reissu ollut tähän asti. Mä oon vähän sitä hierannut seinään.